Päästä lisää, enää ikinä tanssimaan, ihan silmät palaa. Joo, joo, no niin. Haluutsä tehdä tapanaa eteenpäin, minkä mä opetin sulle äsken? Ai, mä voin puhua mikkiini. Opetelkaa, että tämä on tosi helppo. Kaikki osaa tämän, ihan varmasti. Teillä on banaani kädessä, eiks niin? Banaani. Banaani on. Sitten alkaa. Kuori. Lops. Masu täynnä on. Ja nyt kaikki mukaan! No niin, nyt lähtee! Banaani ote! Sit lähtee! Showtanssia. Ja harraste hausta löytyy myöskin ne muut paikat. Jos ei tahdo tanssia, niin siellä myös löytää näyttämiä, mitä muuta voi harrastaa kesän aikana, että voi ilmoittautua sitten kesän kursseille. Seuraavana meillä on meidän Junnun ihana aurinkoinen Janina. Isot aplodit. Thank you.
tell about a Negro. Pull a trigger, kill a nigga, he's a hero. Get it back to the kid, to the outcast. One less hungry mouth with no welfare. Don't ship him, don't let him kill the brothers. Give him blood, step back, watch him kill each other. It's time to fight back, that's what you said. Two shots in the dark, now Huey's dead. Eli näin. Joo. Don't you burn, don't you burn now.
this week's essential new tune, and it is the brand new single for the Swedish House Mafia.